Hello! Nyt mä ajattelin tehdä kakkososaa tähän Elena vastaa transsukupuolisuutta koskeviin kysymyksiin videoon. Ja mä oon saanut taas tosi mielenkiintoisia kysymyksiä hyvin paljon ja mä alan tässä nyt vastaan niihin. Ne jotkut aika hassuja, mutta aloitan tästä. Jos sulle tulisi syöpä alapäähän, olisiko se kohtusyöpä vai kivessyöpä? No, mun mielestä se olisi kyllä kumpikaan, koska mulla ei ole kohtua eikä mulla ole kiveksiä, niin ei voi oikein olla kumpikaan. Että ehkä se olisi sitten joku limakalvosyöpä. Don't know. Okei, sitten seuraava. Kostuuko alakerta? Kyllä kostuu. Ei tarvi välttämättä mitään sinne laittaa muuta liukasteita. Miten miehet ovat reagoineet, kun ovat kuulleet asiasta? Onko kiinnostus jatkunut vai ovatko perääntyneet? Itse asiassa mulla miehet ei ole perääntynyt. Että miehet yleensä on hirveän kiinnostuneita asiasta ja siinä kyselee totta kai, että minkälaista se on niin ollut elää transsukupuolisena. Mutta ne on sitten hyvin kiinnostuneita myös siitä alakerrasta totta kai, että miten se toimii. Ja ei, mun mielestä ei ole mitään perääntymisiä, että tosi mielenkiinnolla ihmiset on siihen suhtautunut ja totta kai miehet haluaisi mielellään myös päästä koittaa, mutta en mä ole mikään semmoinen testari, että mä voin vaan koittaa. No tää nyt ei varsinaisesti kuulu tähän tää kysymys, mutta no ehkä mä vastaan siihen. Mua kiinnostaa, kuinka monta kertaa oot käynyt ottamassa täytettä huuliis ja mitä merkkiä. No mun huulia on täytetty varmaan ainakin 5 kertaa, mutta kun se täytehän lähtee aina pois sieltä, niin se tarvii sit lisätä. Nytkin näkee, että mulla on niinku ylähuuli aika paljon, että siitä on lähtenyt pois täytettä. Mä ajattelin, että ensi viikolla vois mennä ottaa lisää. Mulla on tosiaan laitettu niin monenlaista. Ainakin siellä on... Hitto, mitä nämä merkit on? Siis mä en muista. Hyaluronihappoja, ne on laitettu monta kertaa. Sitten kerran mulla on tehty rasvansiirto, mistä pitäisi niinku jäädä vähän pysyvämpää se rasva, mutta se kaikki rasva ei myöskään siellä pysy. Tosiaan sitten seuraava kysymys. Mä en muista oikeasti niitä happoja. Harrastitko ikinä seksiä ennen korjausoperaatiota? En harrastanut. Että mä olin niin ahdistunut siinä vartalossa, mikä mulla oli. Että en pystynyt edes riisuutumaan muiden ihmisten edessä, niin mitä luulette? Pystyykö siinä harrastamaan sit seksiä kenenkään kun vihaamaan vartaloa? Ei. Missä sun tissit on tehty? Mun tissit on tehty Thaimaassa. Semmoisella yksityisklinikalla, mikä on ihan huippuklinikka. Kuka sun leikkaukset on maksanut? Mä oon itse maksanut mun leikkauksista, jotka on maksanut tähän mennessä noin 20 000 euroa. Sanotaanko tää on maksanut niistä 17 000 euroa itse. Mun isä antoi mulle aikoinaan 3 000 euroa näitä kaikkia juttuja varten. Et suurimmaksi osaksi itse on maksanut. Täällä on taas joku hyvin vitsikkäänä. Jos vaihdan mun jalan vaikka norsun jalkaan, voinko olla norsu, kun tahtoisin olla? No et voi. Eikä kukaan oikeastaan niin kuin mieskään voi vaan muuttua naiseksi. Siihen tarvitaan tarkat tutkimukset ja yleensä sit löydetäänkin, että siinä on jotakin ollut häikkää jo siinä kehityksessä. Että oikeasti niin kuin kuuluu olla nainen. Että ei se niin kuin tuu vaan silleen, että no
sukupuolen korjausleikkaus se ei ole sillä tavalla kauneustoimenpide tai mikään niinku kevyt juttu, että siihen vaan niinku päätetään edellisiltana, että hei, mä menen tekemään huomenna tällaisen. Että siihen tarvii niinku paljon muutakin kuin vain päätöksen, että nyt mä haluan muuttaa sen. Se ei riitä vaan päätös. Onko sulla sisaruksia? Kyllä, mulla on yksi veli, pikkuveli. Hölskyykö silarit? Tästä tarkoittaa. No nyt ne on tosi hyvin tuettu, mutta kyllä ne lenkillä silleen, jos mä juoksen kovasti, niin kyllä ne pomppii vähän. Onks toi hölskymistä? Minkä kokoiset tissit luulet riittävän sun vartaloosi? Mä luulen, että no, nämä on aika hyvät tällä hetkellä, mutta kyllä mä haluaisin vähän isommat. Mä haluaisin toi yläosa tulisi niinku enemmän tolleen näkyviin. Se olisi koko ajan niinku tavallaan tolleen. Sitten ne alas kyllä tarvitsisi vähän niinku lisää sitä täytettä, että se pysyisi tolleen tosta ylhäältä. Eli mä luulen, että joku ehkä 4-5 desiä mä voisin ottaa lisää, niin sit ne olisi kivat. Ne olisi niinku tämmöset. En mä ole noin mitkään jumppapallot, mutta siis ihan vähän voisi ottaa lisää. Siitä mä olisin aika tyytyväinen. Kuinka paljon käytät kuukaudessa rahaa itseesi, eli kosmetiikkaan, hoitoihin, kampaamoihin, ulkonäköä parantaviin, muuttaviin palveluihin? Nyt tää menee taas vähän ohi tästä transsukupuolisuudesta, mutta ihan sama. Kai mä nyt voi vastata ihan kaikkeen. No se vähän riippuu kuukaudesta, mutta aina mä nyt lasken. Hiukset. Mä voisin sanoa näin, että mä käytän hyvin paljon kaikkia erilaisia toimenpiteitä ja hiusten pidennöksiä huoletaan ja kasvohoitoja ja siihen mä käytän hyvin laadukkaita meikkejä, koska iho säilyy parempana. Et mulla menee noin 500 eurosta 1000 euroon per kuukausi rahaa, riippuen kuukaudesta. Siis ulkonäön huoltamiseen. Radio Rockin haastattelussa sanoit, että sukupuolenvaihdosleikkausprosessi pääsi alkuun jo kun olit 17, eli historiallisen nuori. Kerroit kuitenkin, että leikkaus on suoritettu Thaimaassa, koska osaavat siellä paremmin. Kumpi on totta? Mä en oikein tajunnut tätä kysymystä, mutta oota. Siis kumpi on totta? Siis mun mielestä se ei ole mitään niinku vaihtoehtoa. Eli 17-vuotiaanahan mä lähdin niinku Suomessa näihin tutkimuksiin, missä mua tutkittiin ensi vuosi, mitkä on niinku pakollisia, jos haluaa päästä mihinkään leikkaukseen ikinä missään Suomessa tai ulkomailla yksityisellä, missään sua ei leikata ilman näitä tutkimuksia ja diagnoosia. Eli 17-vuotiaana pääsin Suomessa näihin tutkimuksiin. Ja sitten 18-vuotiaana lähdin Thaimaaseen siihen korjausleikkaukseen, kun olin saanut diagnoosin Suomessa. Ja ne tutkimukset kesti vuoden ja siihen kuului moniammatillinen ryhmä, mikä sitten niinku teki kaikkia testejä tällaisia sit tilasta. Katsotaanpa. Täällä on nyt hyvin kiinnostuneita mun alakerrasta, että edelleenkin kysytään sitä koostumiskysymystä, mihin mä vastasinkin. Ja ovatko orgasmit nyt huomattavasti parantuneet, pitkittyneet? Harrastatko usein tuhmuuksia miesten kanssa, jotka eivät tiedä toimenpiteistäsi? Huomaavatko he sitä, jos näin käy? Eli siihen kostumiseen mä vastasin jo, että kyllä kostuu. Ja mitäs tässä sitten oli? Orgasmit on kyllä ehdottomasti parempia. Että mulla ei hirveästi ole kokemus niin kuin sit aikaisemmasta tosiaan, että mitä ne sillä on. Mutta kyllä mä koen, että niin kuin toi hormonihoito, estrogeenit, ne on muuttanut myös vähän sitä orgasmia, että se on sinne pidempi.
pidempi tunne. Ja tosiaankin voin saada, jos Herra Jumala, jos ei voi, se olisi ihan kauheata. No nykyään mä oon avoliitossa, että mä en harrasta nyt seksiä kenenkään muun kuin mun oman miehen kanssa. Mutta aikoinaan, kun mä olin sinkkuna, niin mulla oli hyvinkin villiseksi siellä. Mä silloin harrastin tuumuuksia miesten kanssa aika usein. Osa tiesi, osa ei tiennyt mun historiasta. Ja mä en kokenut silloin, että mun täytyy niinku yhden illan jutussa aina juosta semmoinen lappu otsassa, että hei, tää on mun historia. Koska se ei oikeastaan välttämättä kuulunut silloin kellekään. Ja ei oikeastaan mitään huomannut. Ei sit voi mitään huomata. No tässä nyt käytiin taas aika paljon läpi näitä juttuja. Nämä loput kysymykset on ihan shaipaa. Mä en viitti näihin edes vastata. Nämä on ihan samaa jankkausta kuin aiemminkin. Mutta tässä nyt oli jotakin ja musta tuntuu, että mä olen vähän hajamielinen nyt, kun mä vastasin näihin kysymyksiin. Mulla tuntuu, että mulla on pää ihan räjähtämässä. Vähän flunssasen kuulonen ääni. Mulla on tosi flunssainen olokin. Luulen, että huomenna viimeistään alkaa flunssa. Toivotaan, että ei nyt tule kauhean flunssa, mutta mä teen mielellään lisää näitä videoita, jos ja kun kysymyksiä riittää ihmisillä aiheesta. Laittakaa tulemaan. Ciao!